Tamperelainen bioteknologiayritys on onnistunut kehittämään ensimmäisenä maailmassa elimistössä hajoavan ja antibiootteja luovuttavan ruuvin. Ruuvi hajoaa elimistöön parissa vuodessa, antibiootteja se luovuttaa useiden kuukausien ajan. Leikkauksen jälkeistä erillistä antibioottihoitoa ei tarvita. Tamperelainen professori Pertti Törmälä on tutkinut biohajoavia materiaaleja yli 30 vuotta. Elimistöön hajoavaa ja infektioita vähentävää antibioottiruuvia hän kehitteli tutkimusryhmänsä kanssa 15 vuotta. Nyt ruuvi on valmis ja käytössä monessa leikkaussalissa eri puolilla Eurooppaa. Tässä kuvassa nähdään perinteinen metallinen luumurtuma fiksaatioimplantti, joka on tämmöisen bakteeriviljelmän päällä, ja nähdään, että bakteerit kasvavat täällä ihan ruumiin lähellä kaikessa rauhassa, kun taas sitten tämän antibioottia luovuttavan implantin ympärillä on tällainen niin sanottu estovyöhyke, missä bakteerien kasvu on estynyt täysin tämän vapautuvan antibiootin ansiosta. Tämä on maailmassa ensimmäinen laatuaan, eli ensimmäinen tuote tällaisissa lääkeainetta luovuttavissa kirurgisissa ortopedian alan fiksaatiovälineissä. Antibioottiruuvi hajoaa elimistöön parissa vuodessa. Tulehdusta estävää lääkeainetta se luovuttaa muutamasta kuukaudesta puoleen vuoteen. Teho on tietysti ihan, voi sanoa, että monta kertaluokkaa parempi, koska antibiootti on siellä kohteessa, missä sitä tarvitaan. Ja erityisesti monesti luun sisällä on huono verenkierto ja joudutaan ottamaan suuria annoksia joko tabletteina tai ruiskeina. Lääkeruuvi soveltuu murtumahoitoon potilailla, joiden tulehdusriski on korkea iän tai pitkäaikaissairauden vuoksi. Hinta on moninkertainen lääkkeettömään verrattuna. On noin 3 kertaa sen hintainen kuin tämä tavallinen ruuvi. Huomauttaisin kuitenkin, että antibioottihoito silloin kun syntyy tulehdus, niin on 10 kertoja kalliimpaa. Tamperelaistutkijat suunnittelevat antibioottien lisäämistä myös muihin leikkausimplanteihin, kuten nastoihin, pinneihin ja levyihin.